läpis läpi, menenemis palaa näpit. Niin fätit, väkit, säkit, salee halu säkit. Katso lyylit kyytiin, hapetan nyt kyttä kyyli. Täs yli sellos ja syötävä hyvä kyytit. Word, paukutan palleneo, mahtavat perkut. Ja soundi ei nähtä, soita vielä hanuris terkut. Boy, hankin niin vuosis fillis on mitä mä meinaan. Ja opettele kasvattaa ennen kuin alat shiva.